Kirkon Jumalan palvelukseen. Tuulen puuska kuoro oli lavalla. Ja mä pyydänkin sua varautumaan tänään yllätyksiin. Sellaisiin yllätyksiin, että Jumala voi tulla tänään kohtaamaan sua myrskyn lailla tai hiljaa. Mutta se on varma, että hän on täällä tänään meidän keskellämme ja hän haluaa puhua just sulle ja mulle. Ja mua siunaa meidän kuoroasenne, johon kuorojohtajat meitä opastaa, että ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Jumala. Tällä viikolla meitä on hiljentänyt kuningatar Elisabetin kuolema. Se on hiljentänyt koko maailmaa. Ja täytyy sanoa, että se kosketti myös mun omaa sydäntä.
ollut mielenkiintoista seurata hänen uraansa kuningattarena. En tiedä, onko se uraa, mutta hänen kuningattaren olemistaan ja kaikkea sitä tyyliä ja eläinrakkautta ja ennen kaikkea, kuinka rohkeasti hän todisti uskostaan Jeesukseen Kristukseen. Viime viikkoina on suru-uutisia kuulunut muualtakin. Meidän kuorossakin on henkilöitä, joita suru-uutiset on koskettanut läheltä. Ja itse olen saanut suru-uutisia Kaustiselta saakka, missä aiemmin olin Kaustisen helluntaiseurakunnan jäsenenä. Mä fanitin niin niitä mummoja, jotka siellä oli, ja kaksi nyt heistä on siirtynyt ajasta ikuisuuteen. Meille on jäänyt erityisesti Viena-Maria, ja mä muistan, kun oikein tällainen värikäs persoona, alakouluopettaja, ja hän tuli kerran sanomaan mulle, että Anna-Liisa, sä et aja itse muistaa, mutta sä oot ollut ihan muutaman vuoden ikäinen, kun sä sanoit, että mä haluan isona helluntailaiseksi. Ei ollut, että mä haluan uskoa, vaan että mä haluan helluntalaiseksi. Ja Jumalan armosta mä sain antaa elämäni Jeesukselle ja on kuulun helluntai-seurakuntaan. Ja mä oon tällainen vähän perihelluntalainen. Mä rakastan hengellisen laulukirjan lauluja ja musta on ihana toivottaa Jumalan rauhaa. Ja mä haluan toivottaa sitä myös siksi, että se ei ole mulle vaan perinne. Vaan mun sydämen rukous on tänään, että Jumalan rauha saa olla sun sydämessä. Tässä maailmassa on niin paljon kaikenlaista menossa nyt, joka tuo sellaista epävarmuutta ja sun omassa mielessä ja sydämessä saattaa myllertää. Mutta mun sydämen rukous on, että Jumalan rauha saa olla tänään sun sydämessä. Ja eiköhän me päästetä tuulenpuuska jälleen irti. Olkaas hyvät, tai olkaamme hyvät. Thank you.
mitä joskus ahdistaa. Vaikka murhe täällä iskee iskujaan, niin lapset Jumalan te yhä muistakaa. Ei meitä luotu yksin niitä kantamaan, vaan elämä on lahja meille Jumalalta. Se kiitollisin mielin vastaanotetaan. Vaikka surut meitä täällä kohtaavat, vaikka tuskan lyönnit kasvot uurtavat, niin lapsi Jumalan on hyvä muistaa tää. Ei meitä luotu yksin niille elämään, vaan elämä on meille lahja Jumalalta. Se kiitollisin mielin vastaanotetaan. Olipas lystiä laulaa ja olipas hyvät sanat. Meillä on työpaikalla Fidassa kävelyhaaste, sellainen, että pitäisi kävellä 10 000 askelta joka päivä 2 kuukautta. Ja keskimääräisesti, että jos mä tänään jaksan kävellä 7 000, niin se riittää, että mä kävelen huomenna 13 000. Ja saa lainata työkaverilta, että se vähän helpottaa sitä. Mutta kyllä viime keväänä, kun mä osallistuin siihen, niin joku pohjalainen sisu ja kiukku, vaikkei nyt mitenkään urheilullinen ole, niin piti saada se 10 000 itse täyteen. Ja sainkin. Katsotaan, kuinka tällä kertaa käy. Mä olin sitten siinä illalla lenkillä ja mulla oli musiikit korvissa. Kuuntelin artistia nimeltä Ilta. Ja hän laulaa sellaisen suomalaisen, ehkä jo klassikkobiisin, että voi mikä ihana ilta, voi tapahtua mitä vaan. Ja hän siinä valoisalla äänellään lauloi sitä ja yhtäkkiä mä pysähdyin. Mä olin, että voi mikä ihana ilta, voi tapahtua mitä vaan. Ja mä jäin oikein mutustelemaan niitä sanoja ja sitten mä sanoin siinä Jumalalle, että nämä sanat ei ole nyt Raamatusta. Mutta mä uskon, että nämä on sun sydämen mukaisia. Ja mä omistan nämä sanat nyt itselleni tähän hetkeen ja tuleviin päiviin. Ja mulla on ollut viime kuukaudet aika pimeätä ajanjaksoa ja tuntuu ehkä, että vähän ollut sellaisessa erämäävaiheessa ja on ollut surua elämässä. Ja ehkä vähän toivoton olo välillä. Niin jotenkin toi laulun sanat oikeasti nosti mun uskoa ja rohkaisi mua, että voi mikä ihana ilta, voi tapahtua mitä vaan. Sitten mä kävelin sitten, ei mennyt pitkäänkään, mä kävelin, niin mä näin ihan sellaisen pienen, aika onnettoman vadelmaoksan, jossa oli 2 vadelmaa. Ja tiedättekö, kuinka mun sydämessä läikähti? Mä olin sille, että
ei ole totta Jumala, että kuuleksä mun rukoukset näin nopeasti. Ja mä poimin ne mun kämmenelle. Mietin jopa, että otanko näistä kahdesta vadelmasta kuvan. En ottanut. Mä ajattelin, että nyt tää on mun ja Jumalan välinen hetki. Mä kiitin ja mä söin ne vadelmat. Just ennen tätä laulua mä olin huokassut, voi että kois vadelmia. Ja mä en tiennyt, että siinä lenkkipolun varrella on vadelmapensaita. Itse asiassa se yksi oli vähän niin kuin eksynyt siihen alemmassa, että mä näin sitä myöhemmin lenkillä käydessäni uudelleen, että siellä ylempänä oli enemmänkin niitä vadelmapensaita. Mutta se yksi onneton oksa oli siinä, ja mä sain kaksi vadelmaa. Ja mua se rohkaisi tosi paljon siitä, että Jumala on rakastava isä, joka haluaa olla läsnä meidän arjen elämässä, niin niissä kivuissa kuin iloissa. Ja jos jollain muulla on tällä hetkellä, että sä kuljet pimeitä polkuja, tai sun elämässä on jotain tosi sellaista epävarmaa aikaa, niin mä haluan muistuttaa sua ja yhtä lailla itseäni, että ei unohdeta niiden pimeiden päivien keskellä ja välillä epätoivoistenkin hetkien keskellä, että meillä on rakastava isä, joka on valmis antaa meille vaikka pari vadelmaa. Ja meillä on rakastava isä, joka on kaikkivaltias, joka oikeasti voi tehdä ihmeitä meidän elämässä. Mutta tätä kokousta varten ei oteta nyt näitä laulusanoja. Toki saatte tekin omistaa ne teidän sydämellenne rukouksessa, mutta täällä on ihan Raamatussakin tällainen paikka kuin psalmi 34 ja 9. Maistakaa ja nähkää, että Herra on hyvä. Autua se mies, joka häneen turvaa. Ja mä uskon, että tänään me saadaan laulujen ja soittojen ja sananjulistuksen kautta kokea ihmeellisiä ja hyviä hetkiä. Me saadaan vähän niin kuin oikein makustella niitä Jumalan sanan sanoja, mitä me tänään saadaan kuulla. Ja siunataan Sanna, siskoani, joka on tänään puhumassa, ja kuoron lauluja. Ja tätä yhteyttä, mitä me saadaan seurakunnan keskellä kokea. Kyllä minulla tuli siellä vähän surupusero, kun Kaustisella ne kaksi mulle tärkeää mummoa oli nukkunut pois. Mutta samalla sellainen ilo, että me nähdään vielä. Ja sillä on merkitystä, että sä oot täällä tämän seurakunnan keskellä. Jeesus, me kiitetään tästä päivästä ja sun hyvästä suunnitelmasta ja tahdosta meidän elämässä. Me kiitetään siitä, että sä kuljet meidän kanssa meidän polkuja. Herra, välillä vaikka ne tuntuu, että vie ihan kuollon laaksoonkin saakka ja me pelätään ja meillä on epätoivoisia hetkiä, niin anna meidän tuntea sun läsnäolosi ja auta meitä muistamaan se, että me kuljetaan yhdessä kaikkivaltian kanssa, me kuljetaan yhdessä rakastavan isän kanssa. Herra, aukaise meidän silmiä näkemään niitä arjen ihmeitä, mitä sä haluat meille näyttää. Ja aukaise meidän silmät näkemään, kuinka merkittävää se on, että me seurakuntana saadaan kokoontua yhteen, nähdä kaikki nämä veljet ja sisaret. Herra, me iloitaan yhdessä. Herra, kiitos siitä, että siunaat kuoron laulut ja soitot ja oikein sun pyhä henki saa levätä niiden laulujen yllä. Herra, me kiitetään siitä, että olet laskenut Sannan sydämelle sanan. Herra, siunaa, Herra, sinä se sana. Herra, kiitos siitä, että Sanna osaa sen taiten meille tarjoilla, Herra, tänään. Herra, anna sun pyhän hengen läsnäolo ja sellainen into, Herra, siihen, kun hän saa sun ihmeitäsi ja sun sanasi julistaa. Herra, siunaa ihan jokaista meistä. Aamen. Näihin alkusanoihin, mitkä kuulimme, niin varmaan sopii hyvin tämä seuraava laulu. Jumala ei unohda sua koskaan. Ja tämän laulun solistina on Pia Berg.
Unohdettu ihminen on yksin. Surun ruoska viiltää haavoja. Unohduksen tuska kylmää sielua. Yksinäinen huutaa armoa. Orvon itkut ilman kyyneleitä. Suru suurin ihmisyyden on. Kuka antaa kyynelille arvoa? Elämään voi tuoda armoa. Ihmiskunnan hylkäämänä Herra, yksinäisen osan valitsi. Unohduksen tuskan kantoi kerran, yksinäistä silloin ymmärsi. Itke orpo ilon kyyneleitä, Jumala sua paljon rakasti. Kolkatalla sydämensä Herra, kyyneleesi kaikki keräsi. Oh.
Jumala on kohdannut meitä niin monesti, kun me ollaan kuorossa laulettu tätä laulua, että tuntuu ihan, että melkein lentoon lähetään. Ja ihana oli nähdä, että teistä oli myös ihana ylistää Jumalaa. Nyt Sanna, siskoni, jota fanitan suuresti, olen jo pienestä tytöstä asti fanittanut, tulee jakamaan meille, mitä hänellä on sydämelle ja johdattaa meidät myös loppurukoukseen. Hyvää keskipäivää ja rauhaa sydämiin minunkin puolesta. Joo, jotenkin mulla on semmoinen, kun mä oon aika vahvasti tunteilla elävä ihminen, niin mä kans tuntuu, että mä lähden lentoon tossa, kun mä saan ylistää ja palvoa Jeesusta. Ja aina välillä sanoo, että mä oon syntynyt väärään maahan. Ja sitten mä asun vielä Hämeessä. Mutta Jumala ei tee virheitä. Mä oon syntynyt Suomeen ja mun kuuluu olla nyt Hämeessä. Ihanaa ylistää Jeesusta. Pikkusisko vie show. Mulla on asiaa vielä. Tämä oli se yllätys siskolla. Ei vaan, mä unohdin sanoa, että kuorolaiset voi mennä nyt istumaan tuonne paikoille. Tai tuonne alasaliin. Kiitos. Vielä tulee laulua, että otetaan sitten Sannan puheen jälkeen vielä yhteinen laulu ja yksi sooloesitys, mutta kuorolaiset, olkaa hyvä. Se on helpompi olla. Niin joo, kun varsinaisesti ei ole enää kuorolauluja. Kiitos, ei haittaa. Mä jatkan tämän keskeytyksen jälkeen sujuvasti.
olikohan se toinen päivä elokuuta, kun mä heräsin aamulla ja mä olin nähnyt unta, että mä olin jossakin puhumassa ja mä puhuin niitä näitä ja ympäri pyöreitä ja musta tuntui, että mun puheesta ei tule yhtään mitään ja mua hävetti. Ja mä kerroin Henkalle sen mun unen, about kuukausi sitten, niin tunti tästä Kaskeen Sepolta tuli tekstiviesti, että puhutko 11.9. kokouksessa. Eli nyt sitten armoa saatte mun päälle rukoilla ja pyytää Jumalalta. Mä oon puhunut tältä tiimoilta liittyen pari vuotta sitten, mutta ei se mitään, kertaus on opintojen äiti. Mä alun perin ajattelin, että puhun yhtä toista asiaa, mutta sitten tämä tuli nyt kuitenkin. Tämä ja mulla oli semmoinen ehkä 2,5 vuotta sitten oli semmoinen yksi kipeä asia, jota en nyt mainitse. Mutta sillä lailla, että se vähän vei mun tunteita alaspäin. Mä niin sen lisäksi, että mä oon tunteikas, niin mä oon myös hirveän järkevä ja tahtoihminen. Henkka tietää sen, että löytyy kaikki tämä kirjo, kyllä tunteet, tahto ja järki. Oli semmoisia kipeitä asioita ja sitten mä oikein harmitti, kun mä niin syvästi surin sitä yhtä asiaa, että mä halusin niin kuin päästä yläpuolelle sen asian, että ei olisi se kipu tuossa sydämessä kuukaudesta toiseen. Oli toki välillä helpompaa ja olen paljon kovempia kriisejä käynyt elämässä aiemmin läpi. Mutta sitten mä luin yhtä englanninkielistä hartauskirjaa ja siellä tuli tämmöiset sanat psalmista, mikähän psalmi olikaan, sitä en muista, mutta I magnify you, Lord. Mä korotan sinut, Jumala, kaiken yläpuolelle. Ja jotenkin siinä hetkessä se on semmoinen itsestäänselvyys, että tottahan minä tiedän, että Jumala on kaiken yläpuolella. Jumala on tämä mun kipuni yläpuolella myös. Mutta joskus me vaan joku sana tulee niinku kohti ja sitten me saadaankin semmoinen helpotus ja lohtu elämään. Ja jospa joku tänäänkin jostakin täältä mun sanasta, että joku tulee kohti ja sä saat lohtua ja apua elämääsi edes jollakin tapaa. Mä rupesin siinä sitten miettimään laajemmin, että millä lailla se näkyy mun elämässä. Että hän on kaiken yläpuolella, millä lailla minä korotan hänet minun elämässäni. Ja mä oon koonnut tähän useamman kohdan, mitä mulle tuli mieleen ja mikä on niin Raamatun mukaista, millä tavalla tulisi näkyä, että Jumala on Herra meidän elämässämme. Ensimmäisenä kohtana mä korotan hänet ylemmäksi kaikkea muuta, mikä on kunnioitettavaa, arvostettavaa, ihailtavaa. Ihan siellä alkuraamatun aika-alkulehdillä toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 20 sanotaan, minä olen Herra, sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Jumala on pyhä, kaikkivaltias, luoja. Ei pidetä muita jumalia hänen rinnallaan. Pyhä, jotakin aivan erilaista kuin me. Jotakin toisenlaista. Me ollaan maallisia täällä. Me eletään tässä maailmassa. Jumala on tuonpuoleinen, mutta kuitenkin läsnä tänäänkin pyhyytensä kanssa meidän keskellämme. Psalmissa 97:9 sanotaan, sillä sinä, Herra, olet korkein yli kaiken maan, olet ylen korkea ylitse kaikkien jumalain. Ja Matteus 22 muistuttaa meitä, rakasta Herraa, sinun jumalasi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta mielestäsi, kaikesta voimastasi, kaikella ymmärryksellä. Vähän eri käännökset sanoo eri tavalla. Sitten mä ajattelin, että mä korotan Jumalan yli mun suunnitelmieni, yli mun unelmieni. Mä taivutan sydämeni sanomaan, kuten Isä meidän rukouksessa sanotaan, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, myös minun elämässäni. Jeesus rukoili Getsemaanessa, Matteus 26:39 kertoo siitä. Jopa hän olisi halunnut ohittaa sen ristin tie, mikä on edessä, mikäli se vain olisi ollut mahdollista. Hän täynnä tuskaa rukoili Getsemaanessa. Ja sitten hän sanoi kuitenkin, ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Meidän kuuluu suunnitella meidän elämää. Ja on täysi oikeus, että meillä on unelmia. Mutta tarkoitus ei ole niin, että me tehdään suunnitelmalista, unelmalista ja sanotaan, että Jumala siunaa nyt nämä.
vaan ennen kaikkea ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Et jos nämä suunnitelmat on sinusta, niin anna niiden käydä toteen, anna siunaus niiden ylle. Psalmissa 119, jakeessa 112 sanotaan, minä olen taivuttanut sydämeni pitämään sinun käskysi. Danielista sanotaan siellä, en muista oliko siinä alkuluvuissa, kun oli viety sinne toiseen maahan, niin Daniel, nuori mies, hän päätti lujasti olla saastuttamatta itseään. Daniel oli taivuttanut sydämensä pitämään Jumalan käskyt. Ja silloin, kun meillä on sydämen asenne sellainen, että me halutaan tehdä elämässämme Jumalan tahto, niin silloin meidän ei tarvitse niin kuin pelätä ja kokoilla varuilla, että apua, jos mä menenkin harhaan Jumalan suunnitelmasta, että apua, että jos mulle tapahtuu jotakin ja mä huomaan, että ei tämä ollutkaan Jumalan tahto. Jos meillä on se asenne, tapahtuko Jumala sun tahtosi, Jumala johdattaa niitä, jotka kulkevat rukoillen. Jumala sulkee ne ovet, joita ei ole tarkoitus koskaan avatakaan, vaikka joskus se tuntuu kipeältä. Ja sitten Jumala avaa ne ovet, jotka hän on tarkoittanut avattavaksi. Ei myöskään tarvi ihan kaiken maailman pikkuasioissa jatkuvasti rukoilla. Joskus voi mennä vähän semmoisen pakkoneuroosittisuuteen, että mä rukoilen joka pikku asiaa Jumalalta, että Jumala, mitä mä tässä teen. Ja mulle tuli mieleen, että jos mä nyt menisin tästä vaikka kauppaan ostamaan kahvia, niin ei mun tarvitse kysyä Jumalalta, ostanko minä tummapaahtoa vai vaaleatapaahtoa. Mä saan ostaa kummasta mä tykkään. Ei Jumala siitä välitä, jonko mä tummapaahtoa vai vaaleatapaahtoa. Se, jolta mä voisin kysyä, olisi tietysti Henkka, että kumpaa paahtoa sä haluat, että tänään keitetään. Ja mä oon vähän semmoinen, että mä tykkään erilaisista kahvista ja elämä on niin kuin semmoista suurta rikkautta ja väriä ja Henkka haluaa pysyä vaaleassa paahdossa. Mutta sitten se on välillä niin kuin tottunut siihen, se välillä tekee, että hei, mikä kahvi, tämä oli niin kuin tosi hyvää. Mä vaan, että joo, se oli Kulta-Katriina tummapaahto. Että monia asioita ei tarvitse pikkuasioita kysyä erikseen Jumalalta, mutta totta kai suurissa linjoissa sitten ja kaikessa me rukoillaan, että tapahtuko hänen tahtosi, jos meidän sydän on sillä asenteella. Ja joskus mä oon niin kuin miettinyt sillä tavalla, että semmoinen niin kuin vähän mielikuva, kun mä ajattelen omaa elämääni ja kuka istuu mun elämän valtaistuimella? Istunko siellä minä? Minun suunnitelmieni ja unelmieni kanssa, vai istuuko siellä joku pelko, joka hallitsee mua? Vai istuuko siellä joku katkeruus, joka hallitsee mun koko elämää? Vai istuuko siellä Jeesus Kristus mun elämäni valtaistuimella? Sitä on välillä hyvä pysähtyä pohtimaan. Kuka istuu mun elämäni valtaistuimella? Onko mulla jotakin pois pantavaa? Onko mulla jotakin semmoista, että voisi tärkeysjärjestystä vähän asioissa muuttaa? Jos mä sanon, että Jeesus, sä olet mun Herrani, silloin hänelle kuuluu se paikka valtaistuimella. Se on Herran paikka. Ja silloin mä vielä lisään sen, että silloin tavallaan kun on se semmoinen luottamus, että Jumala on hyvä isä, hän rakastaa minua, tavallaan on ymmärtää sen asian sisäisesti. Silloin toisaalta helppokin sanoa, että Jumala, tapahtuko sun tahtosi, koska mä tiedän, että sä oot hyvä isä ja sä haluat mulle hyvää. Ei tarvitse pelätä. Ja sitten tämä, että mä korotan hänet yläpuolelle mun vaikeuksieni. Aika ajoin meille tulee elämässä koetusten aikoja. Tämä elämä on sellaista, että tämä on enimmäkseen arkea. Välillä on niitä valtavia juhlahetkiä. Välillä Herra vie meidät vihreille niityille ihan lepäämään ja virvoittumaan. Ja sitten välillä Jumala sallii, mistä Anna-Liisakin tässä alkusanoissaan mainitsi, vähän näitä erämaataipaleita, pimeitä laaksoja, jolloin tuntuu, että minä en näe eteenpäin. Nyt mä en näe, missä tämä polku kulkee, minne tämä mun tieni vie. Mutta me ei olla siellä pimeässä laaksossa yksin. Herra on siellä meidän kanssamme ja hänen paimen sauvansa. Hän ohjaa meitä. Me saadaan pitää vaikka siitä viitan liepeestä kiinni ja luottaa, että hyvä paimen vie tämän pimeänkin laakson läpi. Joskus ne laaksot on semmoisia lyhyitä ja joskus ne voi kestää viikkoja, kuukausia, jopa vuosia joskus voi olla semmoista pimeää vaihetta, mutta hän on sielläkin meidän kanssamme.
Ja ilmeisesti tämä asia, mitä mä seuraavaksi mainitsen, on semmoinen, mistä Jumala haluaa jotakuta muistuttaa, ainakin minua. Anna-Liisa puhui siitä, että me ei unohdettaisi sitä, mitä Jumala on tehnyt meidän elämässä. Me, jotka ollaan oltu kymmeniä vuosia uskossa, tai ainakin vuosia, niin joskus sitten, kun meillä on niitä vaikeita ajanjaksoja, me niin kuin unohdetaan, mitä hyvää Jumala on tehnyt meidän elämässä. Me vaan nähdään se ympäröillä oleva semmoinen pimeys ja se ahdistuksen laakso. Mutta psalmissa 103 ja 3 sanotaan, älä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Pimeinä hetkin on hyvä muistaa, mutta miten valtavasti Jumala on mua kaikkina näinä vuosina auttanut ja armahtanut. Psalmissa 107 kerrotaan siellä Israelin kansan vaelluksesta. Siinä sanotaan useamman kerran Israelin kansasta tuli semmoinen vaihe, niin he unohtivat, mitä hän oli heille tehnyt. He unohtivat Jumalan suuret teot. Jos sulla on aiempaa kokemusta, ja useimmilla varmaan on siitä kokemusta, miten Jumala on hyvä, miten hän on auttanut sut jostakin vaikeasta tilanteesta, luota tänäkin päivänä siihen, että Jumala on sama tänään. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja sitten me monesti niin kun ei huomatakaan, että meidän elämä on täynnä siunauksia. Meille täällä länsimaissa, meille tulee niin itsestäänselvyydeksi se, että hanasta tulee vettä. Mulla on joka päivä leipää pöydässä. Mä uskon, että melkein meillä kaikilla on. Aika monilla meistä on työpaikka. Aika monilla meistä on perheenjäseniä. Ja semmoiset asiat, jotka on meillä ollut aina itsestäänselvyyksiä, me unohdetaan, että meidän elämä on täynnä siunauksia. Ja me vaan käperrytään siihen yhteen asiaan, että Herra, miksi tämä? Miksi sinä sallit tämän minun elämään? Ja siinä me hakataan sitä ovea. Ovea, kun me voitaisiin istua levollisena sen oven edessä ja kiittää Jumalaa niistä siunauksista, mitä minulla on nyt elämässä. Odottaa Jumalaa ajallaan. Jumalamme toimii aina ajallaan. Nämä ei ole tietenkään niin itsestäänselviä ja helppoja asioita, että kun minä nyt tästä, kun Sanna kerran sanoi, niin nyt minä päätän tehdä näin ja elämäni on tästä eteenpäin helppoa. Ei se aina näin mene, vaan monesti tämmöinen sisäinen eheytyminen ja tavallaan kasvaminen Herran yhteydessä, niin se vie aikaa. Välillä me onnistutaan, että menee monta askelta hyvin ja voittosasti ja sitten voi tulla niitä takapakkeja, mutta ei anneta sielun vihollisen masentaa. Nostetaan meidän lippumme ylös Jeesuksen nimessä ja jatketaan matkaa eteenpäin. Sitten mä korotan Jumalan yläpuolelle kaikkien muiden ihmisten. Nyt mä kerron semmoisen kivan tarinan 19 vuoden takaa. Nikolas oli 3-vuotias ja se tuli mun luokse ja paukutteli henkseleitä siinä. Onko missä Nikolas? Se on jossakin muualla. No se on siellä. Joo, hän meni piiloon nyt. Hän tuli mun luokse ja, milloin minusta kasvaa Henkka? Henkka oli jotakin niin suurta. Henkka oli iso ja ihmeellinen ja osasi soittaa ja laulaa ja tehdä taikatemppuja ja kaikenlaista. Milloin minusta kasvaa Henkka? Hän oli asettanut Henkan korkealle, niin kuin kuuluukin tonnikäisen pojan. Jos on terve poika, niin näin se kuuluukin ihailla vanhintaan. Ja sitten kerron tästä vähän silleen kaunistelle. Mä en kerro ihan niin kuin tämä menee, mutta sitten Nikolasen naama venähti. Ja sitten hän sanoi mulle, että mutta olenhan minä isona sellainen pullea kuten Henkka. Ja on siihen minä terveydenhoitajana, että no 3-vuotiaalle. No se ei ole kauhean terveellistä välttämättä, että susta tulee aikuisena ehkä semmoinen hoikka pitkä Nikolas-poika. Ja siitä asti Nikolas on yrittänyt olla pullea kuten Henkka, mutta vähän huonolla menestyksellä tähän asti. Mutta tämmöistä ihanaa ihailua oli täältä. Joskus me asetetaan joku ihminen sellaisen idolin asemaan meidän elämässämme. Te tiedätte tämä maailma, se palvoo siellä rocktähtiä, palvotaan suurin piirtein ja palvotaan pääministereitä ja presidenttejä ja muita. Ja onneksi on tämmöinen ihana Kristuksen tunnustava Elisabet, jota voi ihailla ihan ansaitusti. Mutta läheisriippuvuusasiatkin on aika vaikeita.
Mutta meidän ei tulisi antaa kenenkään ihmisen tulla tärkeämmäksi, kun on meidän suhde Jumalaan, meidän isämme. Meidät on luotu yhteyteen. Se on elämän suurimpia siunauksia, että meillä on perhe, meillä on ystäviä, meillä on uskon yhteys sisariin, uskon veljiin ja sisariin. Ja siihen on kätketty ihan mielettömän syvä siunaus ja yhteys. Ja on äärettömän surullista, että tänä päivänä esimerkiksi nuorista, oliko se hyvin iso prosentti, en sanoin prosenttia, etten sano väärin, niin kokee yksinäisyyttä. Me tarvitaan toinen toistamme, mutta älä anna kenenkään ihmisen, puolison tai lapsen tai kenenkään tulla sinun ja Jumalan väliin. Psalmi 73, jae 2. Minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Mä korotan Jumalan omassa sydämessäni, ja hän on, siis ei se vaikka mä hänet korotan omassa sydämessäni tarkoita, että hän olisi jossain jo alempana ollut, mutta hän on yläpuolella tämän maailman poliittisen, taloudellisen ja kulkutautitilanteen. Ilmestyskirjan ensimmäisessä luvussa jakessa 8 sanotaan, hän on alfa ja omega, alku ja loppu. Jumala viime kädessä hallitsee. Kun me nähdään näitä asioita, meidän on helppo ahdistua, jos me täytetään koko ajan itsemme uutisilla sodasta, kulkutautitilanteesta tai maailman taloudellisesta tilanteesta, miten selviän sähkölaskuista. Meidän on helppo kyllä ahdistua, että siihen ei paljon vaadita, mutta jätetään nämäkin asiat Jumalan käsiin. Jätetään kaikki, mikä meitä painaa, Jumalan käsiin. Hän hallitsee. Psalmissa 24 ja 1 sanotaan, sillä Herran on maan piiri ja kaikki, mitä siinä on. Ja ihan lohdutukseksi psalmi 91, joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani, minun Jumalani, johon minä turvaan. Mun elämän vaikuttavin kokemus on ollut yksi uni, jonka näin silloin. En mä muista enää, olisiko siitä 7 vuotta sitten, syyskuussa, Kroatiassa. En kerro sitä unta nyt sen kummemmin, mutta ne viimeiset sanat, mitä mä kuulin siinä, Jeesus tuli hakemaan meitä kotiin, se oli aivan huikea uni. Se on ehkä kokemuksellisesti ollut jotakin aivan huikeeta. Mä muistan, mä viikko siitä eteenpäin kerroin sen unen täällä seurakunnassa, niin vielä tuli niin valtava pyhähenkisen kautta, että ihmiset oli täällä ihan, että tapu. Että se oli joku semmoinen Jumalan antama uni. Ja siinä mä viimeiset sanat, mitä mä kuulin, tämä 2000 vuotta sitten syntynyt poikalapsi on ainoa todellinen kuningas. Ja sitten Herra tuli ja oli väkevää. Mä korotan Jeesuksen Kristuksen, Jumalan kuoleman yläpuolelle. Yksi käännös sanoo siitä paimen psalmista 23, vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Kuoleman varjon laaksossakin, siellä on hyvä paimen mun kanssani. Henkan kanssa ollaan käyty hautajaisissa, Henkka etenkin, mutta minäkin parin vuoden aikana monissa. Monia tuttavia on siirtynyt ajasta ikuisuuteen. Mutta vaikka vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Job julistaa luvussa 19, 25-27. Jos mä otin sen tänne, mä voin vaikka lukea sen. Minä tiedän lunastajani elävän. Viimeisenä päivänä hän on seisova multien päällä. Kun tämä nahka on raastettu yltäni ja olen ruumistani irti, minä saan nähdä Jumalan. Hänet olen näkevä apunani. Mulla on nyt kyyneleitä silmissä, mä en mennä nähdä. Silmäni saavat nähdä hänet, eikä hän ole minulle vieras. Jeesus Kristus on vastassa. Hän on voittanut kuoleman ja tämä on se ydinkohta, mihin meidän kristinusko perustuu. Ei unohdeta tätä. Jeesus on sovittanut ristillä omalla kuolemaan verenvuodatuksella meidän syntimme. Eikä se jäänyt siihen. Hän nousi ylös. Mikä valtava ylösnousemusvoima on Jeesuksen nimessä. Ja kun tämä Raamattu on niin täynnä näitä ihanteita, mitä mäkin olen tässä kertonut, niin
Mä tiedän, että moni teistä voi miettiä siellä, että niin, mutta mä en pysty tuohon. Ja mä oon yrittänyt, mutta mä en pysty. Ja mä tiedän, että mä en itsekään aina yllä ihanteisiin, mitä Raamattu odottaa, niin silloin meidän on hyvä muistaa, että Jeesus Kristus on korotettu ristin puulle, meidän syntiemme tähden ja meidän vajavaisuutemme tähden. Hänet korotettiin sinne. Ja vaikka hän on yläpuolella kaiken, niin kuin laulussa sanotaan, maan alimpiin paikkoihin astui, hän kantaen ristiään. Siinä verehen viittansa kastui, repi piikit tuon puhtaan pään. Ja toisessa, niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Hän on täynnä armoja, anteeksi anta, mutta tänäkin päivänä. Antaako mulle joku paperin nenäliinan tai hakee jonkun talouspaperin? Kiitos, ihana. Tänään ei ole mikään kauhean pitkä kokous. Mä en näe paljon toi kello, onko se kohta 12? Tänään tulee lyhyt kokous, koska mä oon aika lailla loppusuoralla tässä jo. Mutta mä kertaan se vähän tässä näin. Mä korotan, ja meidän tulisi korottaa Jumala yläpuolelle kaiken, mitä jumalisuudeksi tai jumaliksi kutsutaan. Hän on luoja, kaikkivaltias, ainoa Jumala. Meidän tulee korottaa Jumala yläpuolelle meidän omien suunnitelmien ja unelmien. Yläpuolelle meidän vaikeuksien ja pimeiden laaksojen. Yläpuolelle muiden ihmisten. Ja luottaa siihen, että hän on yläpuolella tämän maailman tilanteen, poliittisen, taloudellisen ja kulkutautitilanteen. Hän on yläpuolella kuoleman. Hän on voittanut sen. Hän on sovittanut ristillä meidän syntimme. Hän on peittänyt ne. Hän on yläpuolella niiden. Mutta tänä päivänä mä haluan, että me vähän pysähdytään niin kuin miettimään, kuka on se, jota minä kumarran. Mikä mulla on ensimmäisenä aamulla mielessä, kun mä herään? Onko se päivän kaikki ne paineet? Onko se some? Meinkö mä katsoa uutiset, mitä on tapahtunut? Vai ajattelenko mä ensimmäisenä, että Jumala, kiitos tästä päivästä. Tämä on se päivä, Herra, jonka sinä olet tehnyt. Kiitos, että mä saan jättää kaikki murheeni sinun harteillesi. Yksi tähän vielä, mitä me tuossa tehtiinkin, niin millä tavalla meidän on hyvä korottaa Jeesusta. Juurikin tämä, että me kokoonnutaan yhteen, me rukoillaan yhdessä häntä, me ylistetään häntä. Me suorastaan saadaan palvoa Jeesusta Kristusta. Ja meidän ylistyksellä ja laululla, ylistys on paljon muutakin kuin laulu, mutta näillä lauluillakin korottaa häntä. Ja musta oli niin, toi on niin upea laulu laulaa, että nimeäsi Jeesus, koroitamme. Käteemme nyt kohotamme. Sä oot kaikki valtias, sä oot suurin kaikista. Te olette kaikki niin hipihiljaa, että mä sanon tähän aamenen ja rukoillaan. Ja sitten otetaan tähän yhteinen laulu, on armo suuri ihmeinen. Ja siinä tuli sitten kolehti. Mä nyt juon siellä Anna-Liisa, kun sä otit äsken estraadin, niin mä otin nyt sulta. Niin kerätään sitten kolehti. Ja sen jälkeen täällä on vielä, Anna-Liisa voi tulla sitten vähän kertomaan. Tarvittaessa voidaan kuoronakin laulaa, jos siltä tuntuu. Mutta tässä hetkessä meidän rakas taivaallinen isämme, meidän pyhä Jumalamme, me halutaan oikein taivuttaa meidän sydämemme sinun edessäsi ja korottaa äänemme sinun ylistykseksi ja kunniaksesi. Me halutaan tunnustaa, Jeesus, että sinä olet Herra. Sinun on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ei mikään asia ole liian vaikea sinun sitä ratkaista. Anna meille yhä enemmän sinun niin kuin ymmärrystä siitä ja semmoista luottamusta, kasvata meidän luottamusta siihen, että sinä olet kaiken yläpuolella. Oikeasti ei ole mitään hätää, koska sinä hallitset, sinä olet alku ja loppu. Anna meidän kokea sun suloista läsnäoloasi. Kiitos, että saadaan halleluja ylistää sinua, meidän Herramme ja vapahtajamme, Jeesus Kristus. Aamen.
niin otetaan nyt tämä laulu, on armo suuri ihmeinen, ja mä ajattelin, kun kuorolaiset meni istumaan penkkiin, niin nyt kaikki saa olla tässä kuorossa. Lauletaan nyt oikein kunnolla tämä, koska laulu on valtava, sanoma on valtava, ja nyt kaikki saa osallistua tähän, tämä on nyt tämmöinen suuri yhteinen kuoro. Ja muistakaa se, että kun laulatte, niin suu auki. Että vaikka kuinka ollaan Hämeessä, niin ei kannata laulaa silleen, että suu on kiinni. Kiitos. Kiitos. Siitä riittää makusteltavaa Sanna siskon sanoista pitkäksi aikaa. Ja oli ihana, kuinka paljon sä nostit Jumalan sanaa, joka on meidän elävä eväs, sieltä esimerkkejä. Ja saako näin sanat jäädä puhuttelemaan meidän sydäntä? Täällä on perjantaina tapahtunut vaikka mitä, on ollut vissiin katutiimiä. Hannan somepäivityksestä näin, että oli ollut valtavaa ja ihanaa. Iloitsemme siitä. Perjantaina on ollut myös taiteiden yö. Ja täällä meidän seurakunnassa on ollut taidenäyttely. Ja mulla on hyviä uutisia, sillä taidenäyttely on edelleen tuolla alakerrassa siinä kahviotilassa. Niin menkäähän ihastelemaan taideteoksia sinne ja nauttimaan tällaista kulttuurielämyksestä. Ja vielä saadaan kuulla yksi laulu, Onnellinen mies, jonka Roope Päri tulee meille esittämään.
sydän kyyneleiden lauloin rakkaudesta ennen. Muille kirkkain silmin nauroin, vaikka sisälläni tunsin pimeyden uhkaavain. Lapsen lailla pelkäsin, itseäni pakoon juoksin. Umpikujaan joutuen, en oikein vieläkään mä jaksa ymmärtää Jeesuksen lahjoittama uutta elämää. Hän Raamattuni lehdillä nyt ilmestyy ja sieltä kertoo uuden elämäni syyn. Nyt olla tahdon aina lapsi Jumalan ja tuntea sen, kuinka isä rakastaa. Vihdoinkin ollessaan mä onnellinen mies, onnellinen, onnellinen. Nyt mä tiedän, miksi tuskaa rakkaudesta oli laulaa. Elämäni oli mustaa, ilman isää Jumalaa. En oikein vieläkään mä jaksa ymmärtää Jeesuksen lahjoittama uutta elämää. Hän Raamattuni lehdillä nyt ilmestyy ja sieltä kertoo uuden elämäni syyn. Nyt olla tahdon aina lapsi Jumalan ja tuntea sen, kuinka isä rakastaa. Vihdoinkin ollessaan mä onnellinen mies, onnellinen, onnellinen. En oikein vieläkään mä jaksa ymmärtää Jeesuksen lahjoittama uutta elämää. Hän Raamattuni lehdillä nyt ilmestyy ja sieltä kertoo uuden elämäni syyn. Nyt olla tahdon aina lapsi Jumalan ja tuntea sen, kuinka isä rakastaa. Vihdoinkin ollessaan mä onnellinen mies, onnellinen, onnellinen. Kiitos. Olipa ihana Pyhän Hengen läsnäolo ja vaikuttava laulu. Jos sä haluat, että sun puolesta rukoillaan, niin sä oot tervetullut kiskasemaan meitä jotain etupenkistä hihasta ja pyytämään rukousta. Tulevaa toimintaa isosisko vinkkasi, että vois mainita siitäkin, että olette tervetulleita myös jatkossakin tänne. Ja keskiviikkona on rukoussilta. Ja sitten perjantaina oli nuorten ilta, oliko se kello 19. Ja sunnuntaina on sitten Jumalan palvelus, jossa teemana on Venäjän vähemmistökansat. Petri Nurminen ja Pirjo ja Jukka Perttu ovat siellä. Menkää ja palvelkaa Herraa iloiten. Henkalan laulu vielä. Tuleeko kuoro vai laula? Kuoro lavalle. Joo. Kun kuoro tässä tulee lavalle, niin Ulla kertoo jotain. Rauha munkin puolesta, ja mä haluan teille tuoda semmoisen kiitosaiheen, koska olen tuossa joitakin vuosia sitten pyytänyt teidän rukoustukea, ja mä olen saanut ihmeellisellä tavalla kokea mun työelämän keskellä ja henkilökohtaisessa elämässä
Jumalan apua. Silloin kun nykyisiin tehtäviin siirryin, niin mä sanoin Jumalalle, että mä haluan olla ennen kaikkea sillä paikalla, mihin sä mut asetat. Eteen on tullut semmoisia aika isoja haasteita ja viimeksi tänä syksynä mä tiesin, että mulla on koordinoitavana semmoinen iso prosessi, missä arvioidaan kansallisia toimia, miten on edetty. Ja mä huokasin Jumalan puoleen ja sanoin, että anna sä Herra mulle semmoinen viisaus, että miten tässä tulee toimia. Se tehtävä on semmoinen, että siinä ei ole niin kuin, että siinä on paljon ihmisiä ympärillä, mutta siinä täytyy kuitenkin niin kuin olla itse vastata tietyistä asioista ja ei ole tavallaan ketään, joka nyt sanoisi, että nyt näin ja näin, vaan siinä täytyy sitten pohtia ja sitten kysyä toisilta, että olisiko tämä hyvä esittää niitä ideoita. Ja sitten saman viikon aikana niin ihan ihmeellisesti niin kuin mulle tuli semmoinen niin kuin tieto ja semmoinen, että tämmöinen idea voisi toimia. Ja sitten mä heitin sen idean esille ja sitten ihmiset sanoivat, että tämä tuntuisi hyvältä ja kysyin muutamia henkilöitä. Ja sitten suurin osa niistä lähti mukaan, mutta sitten muutama henkilö oli semmoinen, joka sanoi, että hei nyt pysty ja ei nyt voi olla tässä mukana. Ja sitten mä taas sanoin Jumalalle, että mites nyt, että mulla ei ole nyt enää ketään mielessä. Sitten mä rukoilin tätä oikein illalla, että anna Jumala, että mä tiedän, että mun tää huomenna niin kun esittää tämä asia, laittaa vireille, että mitä mä teen. Aamulla, kun mä heräsin ja avasin koneen, niin tuli ihan niin kuin semmoiset tiedon sanat tuli sydämeen, että nyt lähetä viesti näille ja näille ihmisille ja tee tämmöinen ratkaisu. Mä lähetin ne viestit ja samana päivänä mä sain näiltä henkilöitä vastauksen. Taas Jumala vei eteenpäin. Se, että jos sulla on arjessa semmoisia asioita, että susta tuntuu, että sä et tiedä, että nyt mun omat voimat on loppu, mun oma viisaus loppuu. Meidän viisaus ei ole kovin suurta tässä maailmassa, mutta Jumalalta tuleva viisaus on puhdasta ja pyhää. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muukin teille annetaan. Jumala on vastannut niissä isoissa asioissa ja vastannut pienissä asioissa. Henkilökohtaisessa elämässä on ollut isoja haasteita ja läheisillä sairautta ja niissä hetkissä on kokenut vaan myös semmoista suurta Jumalan apua ja voimaa. Et Jumala vie meidät kaikkien vaiheiden läpi ja annetaan kunnia Jumalalle ja annetaan Jumalalle mahdollisuus toimia. Jos me sanotaan, että tapahtukoon sinun tahtosi, niin kuin tässä tuli tässä puheessakin esille, niin se ei vie meitä välttämättä kovin helppojen vaiheiden läpi, mutta se on kuitenkin se tie, mikä vie kerran perille ja se vie siunausten kautta, koska Jumala on luvannut meidän kanssa olla niissä vaiheissa. Me ei olla koskaan yksin, vaikka susta tuntuisi tällä hetkellä, että sä oot yksin niiden tilanteiden edessä, niin Jumala ei unohda sua koskaan. Kiitos Herra, että mä saan rukoilla tällä hetkellä niiden sydänten puolesta, jotka tässä hetkessä huutaa epätoivoisena sinun puoleesi. Herra, armahda. Kiitos Herra, että sinulla on elämän ja kuoleman sanat. Herra, sinä hallitset, niin kuin Sanna toi puheessaan esille. Kiitos Herra, että sä et ole unohtanut yhtäkään, joka on tänään tässä tilaisuudessa tai kotona kipuilee oman elämänsä asioiden edessä. Herra, me halutaan korottaa sinun nimeäsi yli kaiken sen, mitä meidän elämässä tällä hetkellä on. Niitä hyviä asioita, niistä siunauksia, niitä kiitosaiheita, mutta Herra, niitä vaikeuksia ja niitä epätoivon hetkiä. Kiitos Herra, että sinä olet ylösnousemus ja elämä ja yli kaiken, Herra, yläpuolella kaiken, sinä seisot ja sinä julistat, sinä olet Herra kuningas. Kiitos Herra, että sinun voimasi, valtasuuruutesi ja sinun armosi on tänään niin ja aamen. Kiitos Herra, että yläpuolelle kaiken kuuluu sinun voittohuutosi. Se on täytetty.
Herra, kiitos, että sinun veresi, sinun ristin kuolemasi riittää tänäkin päivänä meidän elämän epäonnistumisen ylle. Herra, sinä annat meille armon sinun kasvojesi edessä. Kiitos, Herra, sinun ristin kuolemastasi. Jeesuksen nimessä. Amen. Kansa sanoi. Vielä sen verran, että jos jollekin tuli semmoinen kaipuu, että tekisi mieli tulla tähän kuoroon, niin voi ilmoittautua minulle tai Nikolakselle. Niin, sä haluat tulla. voi tulla tähän, mahtuu tähän kuoroon vielä ja varmaan penkkejäkin saadaan lisää, niin ei muuta kuin joukkoon tummaan mukaan. Tervetuloa. Tämä on ohi.